Katso ympärillesi. Älä mieti, mitä muut sanovat, koska ne muut eivät sinua kuitenkaan pelasta. Vain Kristus voi sinut pelastaa. Mieti vielä hetkeni sitten ilmiin rukouksiin. Minä laulan vielä sen laulun, joka on minun sydämessäni ollut aina. Mä muistan kotona mun isä ja äiti. Laulo tätä laulua. Isä soitti balalaikkaa ja lauloivat sen venäjän kielellä. Miksi viivyn se polui maailmaan? Tämä laulu tuli minulle ensimmäiseksi mieleen. Minä tulin uskoon. Ja samaan minä haluan jakaa sinunkin kanssa. Vastaa itsellesi tänä iltana. Miksi viivyn se polulla maailmaan? Mitä pahaa Jeesus on sinulle tarjoamassa? Mitä huonoja puolia usko tuo sulle tullessaan? Kun ei se tuo mitään hyviä puolia. En minä ainakaan joutunut mistään luopumaan. Mulla on ollut suurin ongelma, miten mä pääsen irti niistä. Mutta kun Jeesus on luvannut, että hän irroittaa kaikesta siitä rasitteesta, mitä maailma on sitonut sen. Sinä et saa muuta kuin hyvää hyvän päälle. Hyvää hyvän päälle. Tää on ihan totta. Ei tää ole mikään mainoskampanja. Ei Jumala tarvi mainostaa. Joka haluaa kokeilla, kuka hän on, niin tule ja maista. Se on sinulle avoin tänä iltana. Ei sinun minua tarvitse uskoa. Äläkä uskokaan minua. Usko Jeesusta. Hän elää meidän keskuudestamme. Hän haluaa temmata sinut iankaikkisesta kadotuksesta. Ja jo tässä ajassa antaa esimakua, mitä on iankaikkinen elämä. Syvällä, että sinulla on voimaton olo. Se on totta. Raamattu sanookin, että on olemassa vain yksi uhri. Toisen kerran sinun täytyy tulla ristin juureen omin voimin. Mutta on käsittämätöntä, että Jumalan voima, Pyhä Henki, vaikuttaa niin voimakkaasti näinä lopun aikoina, ennen kuin Kristus tulee, että se vetää näitä. Jumala tarjoaa shekkiä sinulle vielä kerran tänään.
Tule hakemaan tänä iltana pelastuksen, uudistuksen voimaa. Tule Kristuksen luokse sairautesikin vuoksi. Tällaisia ihmeitä tapahtuu tänä aikana. Lopun aikana hän vuodattaa voimansa. Meillä on niin suuri ilon aihe tänä päivänä. Jeesuksen tulemus on niin lähellä. Tule hakemaan öljyä lamppuusi, etten sinä jää hänen, kun hän tulee noutamaan meitä. Hiljentykäämme rukouksiin, painetaan päät alas. Sinä, joka kamppailet näiden asioiden kanssa, tee ratkaisun tänä iltana. Haluatko sinä ottaa vastaan pelastuksen? Noustaan yhdessä ja lauletaan yhdessä. Oi kohta Jeesus saapuu päivä koittaa. Mä silloin taivaan kotitukassaan. On tuska pois, yön varjot valo. Tämme. Kiitämme sinua, että olet Kenin pelastanut, antanut hänelle uuden elämän.
antanut hänelle voiman ja armon kohdata sairautensa kanssa kaikki elämän vastoinkäymiset kuin myöskin myötäkäymiset. Herra, anna se armo, että jokainen meistä voisimme elämämme kautta kuulua sinulle, elää sinulle, heijastaa Kristus evankeliumin ihmeellistä valoa. Siunaa jokaista heijastin katselijaani tällä ihmeellisellä evankeliumin siunaavalla armolla. Jeesuksen nimessä, aamen. Tunen sitoa ja heikkoa vahvistaa. Kiitos Jumalalle hänen sanomattomasta rakkaudestaan ja siitä taivaallisesta ilosta, joka jälleen sanasta ja Kristuksen sydämeltä kumpua meitä kohtaan. Kunnia Jumalalle. Aamen. Siinäkin voit mainita sen sitten, joo. Ei se haittaa, vaikka täällä olisi puhunut jotakin semmoisesta, vaikka sitten palaa uudelleen, sanoo sen saman. Niin. Yeah. Ja niin kuin Tapsa sanoi, niin me ollaan varsin vapaita tässä. Sitten mä lopuksi annan kuule sulle tilaisuuden, niin sanoa jotakin katselijalle. Yleensä me ollaan näissä haastattelussa annettu, että tuota, mitä haluaa.